No niin, me tultiin siivoilemaan vähän myrskytuhoja Poriin ja siellä vähän aidan päällä, mutta sehän ei ole tekeville miehille mikään ongelma. Katsotaan mikä Oskari tulee sieltä pulletilla mönkii tänne jo. Kyllä on ollut meinaantien kertoa hieno peli näihin hommiin. Siinä oli ensimmäinen puu on siivottuna ja sitten seuraavaksi laukastaan tosta tommonen. Se on tuo aidan päällä, että me tehdään vaan vissi laukaisu tohon sonne taitavasti. Tosta saadaan sillä hienosti. Piirtetään tonne vissi kiinni ja räväytetään se tästä alas. Ihaillaanko vähän aikaa, kun Oskari ajelee täällä pulletilla? Voidaan vähän ihailla. Tässä on koneen oma paino on noin 2000 kiloa ja hyötykuorma 3 tonnia ja nostaa varmaan 1300 kiloa tuosta vierestä. 8 rengasta vetää, hydraulinen veto portaaton ja sähköäkin siinä on aika paljon herkkuja, on 2 työvaloa ja taitaa kourakin toimia sähköllä, niin kyllä herkkuja viisaa. Kaikesta huolimatta. Joo, siinä. Loistavaa toimintaa. No, täällä on sitten pistetään tohon aita paikalleensa ja siihen menee liina kiinni.